Minä olen Tytti Kuusi ja yritykseni on Koirien hyvinvointikeskus. Sloganimme on hyvää oloa sinulle ja koiravesi. Ajatus juontaa siitä, että ihminen saa hyvän olon nähdessään lemmikkiään hoidettavan huolella. Pääpalvelumme on koirien lihashuolto ja kuntoutus. Tarjoamme koirahierontaa, vesiterapiaa, juoksumattoharjoittelua, nykyisin myös trimmausta, käytösneuvontaa, kursseja ja luentoja. 4 toimintavuoden aikana olemme saavuttaneet vahvan asiantuntijan imagon ja lähes 4-kertaistaneet liikevaihtomme. Nyt palvelutarjontamme laajenee myös ihmispuolelle. Minä olen Jari Lähesmäki, kehityspäällikkö. Koirien hyvinvointikeskuksen pariksi on perustettu hyvän olon hoitola, joka tarjoaa palveluita asiakkaaseen kokonaisvaltaisesti keskittyvällä otteella. Tarjoamme palveluitamme jo vakiintuneelle asiakaskunnallemme. Asiakas voi jättää koiran hoidettavaksi ja samanaikaisesti nauttia omasta hoidostaan. Kohtaamme ihmisen yksilönä, autamme ratkaisemaan elämänlaatuun, hyvinvointiin ja onnellisuuskokemuksiin liittyviä ongelmia. Hoitokokonaisuus, neuvonta sekä valmennus auttavat asiakkaat fyysiseen hyvinvoinnin, elämänilon ja myönteisyyden rakentamisessa. Olemme saaneet yhteistyökumppaneiksemme vahvoja tekijöitä Järvenpäästä. Hoitotapaamme tukevia tahoja ovat Pilates Studio Hyvä Olo Oy, Spurtti Oy ja Masari Oy. Hyvän olon hoitola kasvaa merkittäväksi Uudenmaan alueen valmennus- ja hoitokeskukseksi. Tällä hetkellä olemme yksi tunnetuimmista, ellei tunnetuin koirien hyvinvointipalveluita tarjoava yritys Suomessa. Edelläkävijänä tarjoamme hyvinvointia laaja-alaisesti ja samanaikaisesti nyt sekä lemmikille että omistajalle. Uusina tuotteina kehitämme parisuhdematkoja, joissa osa matkan ohjelmasta muodostuu valmennuksista ja vuorovaikutustaitoja kehittävistä harjoituksista. Matkojen lumoavana ja inspiroivana ympäristönä on Santorinin saari Välimerellä. Toinen selkeä tuotekokonaisuus on kasvavalle ikäihmisten ryhmälle tarjottavat tuote- ja hoitopaketit, joita kehitämme yhteistyössä Spurtin 50+ kuntosalin kanssa. Tulevaisuuden suunnitelmissa on skaalata yrityksemme hoitokokonaisuus laajemmille markkinoille Keski-Euroopassa.